Joo, meikällä nyt tosiaan, että tervetuloa uuden videon pariin. Eli tässä videossa me tosissaan pelaillaan vähän Hunger Gamesia Mindplexissä. Ja pelaillaan samana päivänä ja kuvaillaan vielä samalla päivänä kuin edellinen video. Eli tää video on kuvattu vaan semmoset 7,5 tuntia myöhemmin. Että olen pitänyt tässä taukoja välissä ja tällä mä oon pelaillut niinku käynnistely ja sammutellut konetta vähän väliin tässä, että on ollut silleen, että pitäisikö kuvaa, pitäisikö aamen. Ja sitten mä päätin, että no vittu, voin huomenna olla kavereidenkin kanssa, jos kuvan tämän tai sitten huomisen videon niinku tänään. Ja niin päätin, että kuvaan aikaisemmin tämän videon. Ja toi kuulosti niin murteelta kuin olleen voi, niinku kuvaan. Oikeesti mä sanon sen silleen kuvaan, mutta niinku en tiiä, mulla on vaan hauskaa pelleillä oman puheeni kanssa. Mikä tuo kuulosti hirveän härältä. Hei, come on! Come on! Stop it! Stop it! Stop it! Yes! Gotcha, bitch! Sainpas. Elikkä sain hänet tapettua. Rekt. Pitäisikö mennä eteenpäin? Ei, meillä on toiminut W. Joo. Mä niin ootan sitä, kun mä saan jossain vaiheessa uuden koneen. Tai no en saa, ostan. Kasaan. Teen. Väsään. Säädän. Mitä synonyymejä mä nyt sille keksinkö? Tai en mä synonyymejä keksi. Mutta toi oli aika lähellä jo, etten sanois. Holy shit! Se sanoi mulle, että bad lol. Ja se koittaa itse vetää mua alas, että okei. Okay. Näin toimii elämä. Koska Minecraft on elämä. XD. Ei oikeesti. On mulle oikeekin elämä. Ja sen takia mä ajattelinkin, että mä kuvaan tänään jo toisen videon. Toi kuulosti niin siltä, että mulla ei ole elämä. Mutta mitäs kaikkea tässä välissä on käynyt tapahtumaan? Mä oon kattonut monta videota. Mä oon vaihtanut mun näppäimistä ja hiiren väriä. Nyt mulla on näppäimistä valkoinen ja hiiripunainen. Ja mitäs muuta? Mä oon leikkauttanut mun hiukset minun faijallani ja niistä tuli kipsut. Panis in. Ja no oikeesti se olisi aika vitun sairasta. XD ihan niinku mä en olisi. En voi väittää, että en olisi sairas, mutta väitän silti XD, LSD. Mulla on yksi Dimunge. Toi oli niin muun TV-juttu kuin olleen voi. Vittu, mitkä refleksit. Okei, ollaan tiimi. Joo, ollaan tiimi. Tiimi. En muista XD. Mitä tapahtuu? Jätkähän murskauttaa noita soppeja kun olleen voi. Semmonen tippi tälle laama PvPlle, että jos sä syöt monta soppaa kerrallaan, niin se ei oikeastaan auta yhtä paljon kuin että sä vetäisit niitä silleen niinku am, kun et sä vetäisit silleen jos sä vedät niitä silleen niinku monta silleen niinku trrr. Koska tässä on semmonen regen-efekti, että tää ei oo insta-hiili. Toi. Kuka tää, eikö mikä tää on, soppi. Soppi ei oo insta-hiili, niin sen takia se kestää vähän kauemmin. Tai sit se on vähän silleen niinku erilainen, et se on niinku soppi PvP esim. Oh my god! Oh my god! GF. Ansaitsi ton GF:n. Vitsi, tuolla pidetään ääntä alakerrassa. Herra jumala. Joo. Moi tube lähtee heti. Okei. Okay. Sure. Sup.
Oh my god, mun takaa tulee joku. Kaksi ihmistä. Toinen on tollinen ihminen. Josta en tykkää. Vitsi, täällä on paljon pelaajia. Mä pysyn täällä vähän kauempaa. Kato, tässä on hirveet mähinät. Sitten mä menen vaan kliinaan nää silleen. Om nam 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 tappoja. Itseasiassa en mene. Haistakaa vettä. Mä jätän kliinaamatta ihan vaan sen takia, koska päätin, että se on oman turvallisuuden kannalta tosi hyvä. Hetkinen. Tässä on joku. Se menee tänne. Dude, what you doing? What you doing is illegal. Dude, stop running. Running is illegal in this state. Running from police. Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga girl is black. Cause it's black? I don't know. Don't underestimate my power of rapping. Yeah, that sounded fucking weird to my ear. Like a whisper. Jaa, okei, nyt mä ehkä lopetan englanniksi puhumisen, koska jotkut silleen, what the fuck are you talking about? Ja mä just rikoin sen mun lupauksen, mitä mä just sanoin. Tai ei toi tavallaan ollut lupaus, mutta sanoin, että lopetan englanniksi puhumisen, ja heti sen jälkeen puhun englantia XDLST. En varmana muuten aksepta. Hei, tuolla on enchanting-pöytä. Herra Jumala. XD, LSD, XD, LSD. Mä oon elos vielä. Hei, se yksi ihminen kuoli. Se, mikä se on mikä se olikaan? Ootas mä eti. Kuka se oli? Toi tyyppi. Se oli tappanut mut aikaisemmin tänään ja mä olin kuvannut. Niin tuota, sit mä olin silleen, että oh my god, mä kuolin. Miten mä kuolikkaan XD? Ei saa cleanaa. GG. Tää oli vähän aktiivisempi peli kuin viimeksi. Kiitti kun katsoit tätä videon, ei mulla muuta. Se on seuraava video asti kuitenkin vaan. Ciao!